southern is right now. There's nothing gets you to hold off. All my beautiful women be showing off. You about to cause a riot in this bitch. Still be hearing the fire alarm. Hey, gonna have a bad one. Vähän niinku vlog, mutta onko vaan niinku mun päivää näin. Nyt mä oon menossa kouluun, mä oon aika myöhässä. Myös portaista kaatuu niinku. Niin. Tähän tää chili-haaste, kuva ja pupupuu. Moi. Ja te varmaan kaikki tunnette Eeton siitä Clash. Moi. Niel täällä. Kuten näette, meillä on saatu 200 tilaa. Tiesi jo mikään suunnaton määrä, mutta verrattuna siihen, että meidän koulussa on 300 oppilasta, on se aika iso määrä. Ja mä haluaisin kiittää teitä kaikista tykkäyksistä, kommenteista ja siitäkin, että otatte aikaa päivästä ennen katsoa mun videoita. Joten, kiitos. Joo, terve. Tänään mä päätin tehdä tällaisen chili-haasteen. Tää on joku hollantilainen punainen chili. Niin. Mikä? Hollantilainen. Tervetuloa. Tässä on mun 500 tilaispessu. Ja pustetta tykkäys ja kiitti tilaista ja moro. Nähdään. Joo. Hei, sori, mulla on yksi kysymys. Missä on joulu? Missä on joulu? Mä en oo nähnyt sitä pitkään aikaa. Tulos. Milloin se tulee? Okei, okay, okei. Okay. Minne se tulee? Nice. Joo, eli mä olin just editoimassa sitä videoa, se 1000 tilaispessu, että niinku 1000 ihmistä. Mä muistan, kun mulla oli 20 5 tilaispessu, sekin oli silloinkin oli vaan silleen, mitään 25 ihmistä, nyt 1000. Sitä ei oikein ymmärrä, kun se on niinku vaan numeroina, mutta 1000 ihmistä sun eessä ja sun pitäis tehdä ne videot, mitä sä teet nytten niille. Mitä muuta mä voin sanoa? Kiitti, kun aina jätät tykkäyksiä ja tilaat. Ja no, kumminkin muista jättää tykkäys ja tilata ja niinku aina, mennään ensi videossa. No. We'll be right back.